tyttö! Haluut sä turpaas? Anteeksi rouva. Haluut sä turpaas? Asiakas. Haluut sä turpaas? Turpaas. Turpaas. Hei tyttö! Ismo eduskunta. Kuules tyttö? Ismo eduskunta. Juoppoja ja narkkareita junan eteen. Homoja. Sillalta alas. Ismo laitella eduskunta. Mitä helvetti? No niin. Keskiviikkona kotiin. Vai syystä tappomerkki. Pupu pöksyy. Ja nyt ulos täältä. Ismo eduskunta. Ismo eduskunta. Ismo eduskunta. Ismo eduskunta. Ismo eduskunta. Ismo eduskunta. Turpo kiinni. Sulla on hieno esitys, Kalle. Mistä tää musiikki on peräisin? Isoäidin resepti mukaan. Ja jos se ei neidille passaa, niin sä saat etsiä itsellesi uuden työpaikan. Tuleeko sulle jotain muuta? Ja entäs sitten sanat? Mitä ihmettä se sua liikuttaa? Ismo eduskunta. Ismo eduskunta. Ismo eduskunta. Tuleeko sulle jotain muuta? Onko oikein sulla paljon erilaisia sanotuksia jo? Kyllä on! 30! Tuossa sulla oli tärkeitä teemoja tuossa sanotuksessa. Siinä on niinku koulukiusaamista ja yleensäkin koulusta. Niin mistä sä nyt saat ne kaikki ideat? Mulla on sulle hyviä uutisia. Seksi, mozzarella, homo, isäs, rähmäkäpälä. Ja nyt ulos täältä!